Oikein hyvää huomenta kaikki ihmiset. Tänään on perjantai 29. päivä marraskuuta 2024. Ensi helmikuussa kolmen kuukauden kulttua tulee kolme vuotta siitä, kun Venäjä aloitti julman aggression sodan Ukrainaa vastaan naapurimaataan toista itsenäistä valtiota vastaan kaikkien kansainvälisten lakien vastaisesti. Aluksi Venäjä saavutti menestystä muun muassa Kiovan pohjoispuolella ja pidettiin lähes kaikissa piireissä selvänä, että suhteellisen nopeasti Venäjä tulee valloittamaan Kiovan ja asettaa sinne itselleen myötämielisen nukkehallituksen. Toisin kävi. Venäjä vetäytyi Ukrainan pohjoisosista valloittamiltaan alueelta ja siirsi koko sotilaallisen toimintansa painopisteen Ukrainan eteläosiin. Sehän oli jo aiemmin vuonna 2014 valloittanut Krimin ja liittänyt sen tekaistulla kansanäänestyksellä itseensä, liittänyt sen siis Venäjän federaatioon. sen jälkeen kun näytti siltä että Ukraina pystyy puolustautumaan ja sai jonkunlaista menestystä alkoi apua virrata Ukrainaa mutta samanaikaisesti äänenpainot lännessä muuttuivat entäpä jos Ukraina pystyykin puolustautumaan niin tehokkaasti että se jopa saattaisi voittaa sodan. Samanaikaisesti, kun Ukraina sai joitakin menestyksiä, myös Suomessa äänenpainot muuttuivat. Suomalaiset jollain lailla myös tässä jakautuivat toisille, jotka väittivät, että Ukraina sataprosenttisesti voittaa sodan. Heille ei minkäänlainen muu puhe korvissa kuulunut. Hyvältä päinvastoin he tuomitsivat kaikki ne ihmiset, joilla oli skeptisiäkin näkemyksiä. Minun on helppo tässä kohtaa itsestäni sanoa, että minulla oli myös skeptisiä näkemyksiä. Heti alusta alkaen ne on todennettavista videoklipeiltä, niin olin aika varovainen, niin kuin ajatuksissani olinkin. Sanoin vain, että on myös varauduttava siihen, että Ukraina kokee tappion. On varauduttava siihen, että Ukraina tulee menettämään isoja alueita. Sitä ei haluttu kuultavankaan. tänään marraskuun lopulla 2024 ääni on kellossa toinen. Suuri syy on siihen D. Trumpin voitto Yhdysvaltain presidentinvaaleissa. Hän on antanut lupauksia, niin kuin nyt antaa, että hän muutamassa päivässä lopettaa Ukrainan sodan. Mutta ne elementit ovat sellaiset, että nyt iso kysymys on se, että tuleeko Yhdysvallat sopivaan Venäjän kanssa jotain yli Ukrainan, koska sodan lopettaminahan on sopimusteitse, mitä suurimmassa määrin Ukrainan asia. Tullaanko esimerkiksi sopimaan siitä, että Ukraina ei saa esimerkiksi 50 vuoteen liittyä mihinkään sotilasliittoon? Ja kuinka paljon? maata, nythän sillä on noin yksi kolmasosa Ukrainan pinta-alasta, kuinka paljon maata se saa pitää itsellään. Tässä on monia, monia kysymyksiä. Myös Suomessa kannat ovat muuttuneet. Sotahaukkana pitämäni kenraali, kenraalimajuri Pekka Toveri, joka Ihme, kyllä ihmettelen, pääsi europarlamenttiin, se kertoo minulle jostakin. Vetää nyt hieman sanojaan takaisinpäin hänkin. hän on sanonut, että kyllä Ukrainan voitto on vääjäämätön, mutta nyt hän sanoo päivän ilta sanomissa, että noin lähtökohdiltaan pitää olla niin, että Ukraina voittaa. Periaatteessa Ukrainan pitää voittaa. Äänenpainet ovat liuduntuneet, pehmenneet. Ukraina ö, saa suunnilleen Helsingin kokoisen alueen viikossa uutta ukrainalaista maata hallintaansa. Se etenee. Ukraina ei esimerkiksi ei ole kyennyt tekemään sellaista mobilisaatiota, että se saisi tätä 18-25-vuotiaita väkeen, niin kuin Suomessa sanotaan, rintamalle. Ei ole haluttu nuoria miehiä sotaan. Se näkyy siinä, että Ukrainalla on tällä hetkellä varsinkin puutteita miehistä. Aiemmin sillä oli aseista ja ammuksista. Tämä on hyvin monisuinen kysymys ja nyt Seuraukset, mikäli tässä tehdään tulitaukosopimus ja sitten myöhemmin jonkunlainen rauhansopimus mahdollisesti, todennäköistä on, että tulee jäämään tämmöinen jäätynyt tilanne, niin kuin Georgiassa Etelä-Ossetian osalta. Se on Venäjälle sopiva tilanne sekin, niin... Tämä tulee muuttamaan eurooppalaista poliittista kenttää melkoisesti. Samanaikaisesti kun Ukraina pääsee vetämään happea, mahdollisesti varustautumaan, sa saman pystyy tekemään Venäjä, joka on kokenut valtavat tappiot. Silloin kyllä uhkaavia pilviä, rupla on heikentynyt taitaa maksaa suunnilleen 1 115 euro 115 ruplaa tällä hetkellä. Mutta kansa ei ole vielä siellä lähtenyt kaduille. Mutta on selvää, että jatkossa, jos Venäjä pääsee vahvistumaan, seurauksena on se, että uhka muita rajavaltioita kohtaan nousee. Mä en itse tätä pidä merkittävänä tällä hetkellä, mutta tiedostan toki tilanteen. Tämä nykyinen sotahan on Yhdysvalloille ollut tavallaan suhteellisen hyvä tilanne. Venäjän sotilaalliset varastot on tämmöisessä resurssisodassa, mihin monta kertaa olen itsekin viitannut, kupattu aika tyhjiin ja se on pystynyt siirtämään mielenkiintoaan Kiinan suuntaan. Venäjä on heikentynyt. Se on eittämättä ollut Yhdysvaltojen etu. Tuosta resurssisodasta sen verran vielä, vaikka olisi jo aiemmin siitä minun pitänyt mainita, niin kun olen viitannut siihen, että pitää varautua myös Venäjän voittoon, niin olen viitannut aika paljon tähän resursseihin. Venäjällä on resilienssiä käydä pitempään sotaa kuin Ukrainalla, huolimatta siitä, että länsi auttaa Ukrainaa. Uusia elementtejä hän on nyt Ranskan avaus ihan muutaman päivän takaa, jossa edelleen halutaan nyt sitten tutkia mahdollisuutta lähettää muun muassa ranskalaisia joukkoja Ukrainan avuksi. Nämä on hyvin erikoisia, erikoisia tilanteita. Tähän lopuksi voisi sanoa, että tästähän lyövät aallot Suomeenkin. Suomessakin aletaan pikkuhiljaa, jos ei muuta, niin ajatuksissa valmistautumaan sodanjälkeiseen aikaan. Sellainenkin tulee. Ja Venäjä on edelleen Suomen naapuri. Tästä on hyvä esimerkki ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan Kimmo Kiljusen lausunnot. Hänellä meni vähän vellit ja jauhot sekaisin, kun hän sanoi, että hän ei ymmärrä kiinteistöjen ostokieltoja eikä hän ymmärrä sitä, että rajat pitää olla kiinni. Hänellähän on tietysti omakohtaista tunnepintalaa tähän, sillä hänellä on käsittääkseni venäläistäustainen puoliso. Mutta kyllä tämä on nähtävissä myös jonkunlaisena ensimmäisenä ulostulona siihen, että kyllä joskus 10 vuoden kulttua, 50 vuoden kulttua, 100 vuoden kulttua tai jotain siltä väliltä meillä pitää olla naapureihin hyvät suhteet. Sukupolvia tulee ja menee ja naapuruussuhteet kehittyvät myös sen mukaan. Mielenkiintoista on myös monien suomalaisten lisääntyneet selitykset siitä, että se on aina voitto Ukrainalle, mikäli Ukraina itsenäisyytensä pystyy säilyttämään. Sotilaallinen voitto se ei ole. Ei ollut sotilaallinen voitto kaikkien mielestä. Suomenkaan voitto jatkosodan päättyessä, mutta voitoksi tosiaan voidaan katsoa se, että Suomessakin itsenäisyys säilyi ja sitä samaa tietysti voidaan sanoa, mikäli Ukrainassa käy samoin. Tätä Suomen malliahan on paljon nyt hehkutettu, vaikka presidentti Stubb muun muassa sen tuomitsi. Sehän tarkoittaa sitä, että ollaan nöyrää poikaa ison naapurin kainalossa eikä haikailla esimerkiksi NATOon. Mutta saattaa olla, että mahdollisessa sopimuksessa, jos sellainen nyt syntyy Ukrainassa, niin tosiaankin tämä NATO-jäsenyys esimerkiksi tullaan kieltämään ja siirtämään hamaan tulevaisuuteen. Lopuksi omana näkemyksenä niin mä sanoisin, että verenvuodatus saisi nyt loppua Uusimmat tiedot kertovat siitä, että Ukraina on menettänyt lähes puoli miljoonaa sotilasta ja, ja Venäjä lähes tuplasti. Ne on niin järkyttäviä lukuja, kun puhutaan, että ollaan Euroopassa. Että keskellä Eurooppaa riehuu sota. Ne olisi joka puolella kammottavia lukuja. Ei nuorten miesten... Tulisi kuolla sodassa. Tuntemattomia sotilaita on ihan tarpeeksi. Kiitos, että katselitte.